Tänään meni pari kertaa sähkö. Toivotaan nyt, että kaikki pysyy päällä ja laitteet toiminnassa. Ai mun olkapää! Ai vittu mun olkapää! Tällä kaudella varmaan jengi kiinnosti eniten Jane. Tai sitten ei. Miten hänen matka tulee siihen menemään? Saadaanko me taas nähdä jotain ihmeellisiä kohtauksia? Riitoja, draamaa, kiukuttelua, väittelyä, syyttelyä, mökötystä. Ennen kuin tää kausi tuli ulos, mä ajattelin, että pyhitetään Jannelle ihan oma videonsa. Katsotaan ja seurataan sen matka, miten siellä on mennyt. Tietyllä tapaa en mä nyt sitten tiedä oikein, että mitä mä näin sitekään tarkalleen. Odotin tältä kaudelta Janne osalta. Mut sit kun tämän kaiken näki, niin oli vähän pettymys. Vaikka se sitten kuitenkin helpotus. Mut tällä kaudella Jannen osalta tää reissu meni aika rauhallisesti. Tai ainakin meille katsojille nyt semmonen kuva välitettiin. Tuliks teille muille katsojille semmonen fiilis, että nyt te kiilotettiin vähän maine uudestaan täällä? No mut hei, mitä me nyt tässä alussa lähdetään tätä sen enempää selittelemään, mitä siellä on tapahtunut? Mennään kattoon klipit ja annetaan klippien puhua. Sen jälkeen mun kommenttien puhua. Ja se on sitä myöten siinä. Mä oon nyt menossa mun perheeseen. Janne saadaan vasta nähdä ensimmäistä kertaa nelosjaksossa. Se ohjelmahan on periaatteessa jo puoli välissä. Mitä Janne sitten toivoo tällä kertaa tästä au-pair-perheestä? Mä toivoisin, että ne olisi semmoisia, jotka ottaa mut hyvin vastaan ja ne on sosiaalisia ja ehkä myös terveellisiä, koska mä en enää oo se vanha takopeli Janne. Hi! Meow! You drink it all? Yes? No? Alcohol? Oh, yes. Se oli kyllä hauska, kun se oli heti silleen, viiniä vai ja kaljaa vai ja okei. Okay. Joo, mä uskon, että me tullaan ihan hyvin juttuun. Toikin oli justiin teaserissa pätkä, mikä oli aikamoinen houkutus, syötti sitten katsojallekin. Annettiin vähän semmoinen vaikutelma, että hei, nyt varmaan tullaan taas näkemään sitä vanhaa tuttuu Janea ja vanhaa tuttuu meininkiä tuolla opareissa ja tuolla perheessä, mutta eipä noitten esittelyjen jälkeen paljon pulloa pöydällä taidettu tuollakaan perheessä nähdä. Huomenta. Ensimmäinen aamu uudessa kodissa. Täällä on siis ihan järkyttävän kylmä. Niin nyt toi isä kävi hakemassa puita. Ja nyt me saatiin vihdoin takka päälle. Me ollaan Davidin kanssa hakemassa CC:tä koulusta. Hi buddy! Mut ei siellä nyt oikeastaan mitään kummallista klippiä edes nähty sitten alkuvaiheessa ainakaan näiden lastenhoidoista. Vähän just semmoista perus vlogimatskua, mitä nyt jostain YouTube-videoltakin saattais nähdä. Irtoklippejä. Ei siellä oikein ollut nyt mitään kummempia vastoinkäymisiäkään alussa. Ilmeisesti kaikki on toistaiseksi hyvin. Kaikki on hyvin, ei ole ongelmia. Bravo! Tämäkin oli silleen vähän harmi, koska Janin matkaahan ei näytetty nyt missään lentokoneessa tai mitään tämmöistä vastaavaa lentokenttätoimintaa. Jane vaan pamahti sinne uuteen Seelantiin. Moi! Oh my god, toi on Jane. Hauska tutustua. No ei mulla kyllä mikään hirveän hyvä kuva siitä on. Mä voisin kuvitella, että mä ja Jane tullaan ottaa vähän yhteen. Koska mä siis alussa jo sanoin, että yksi ihminen, kenenkään mä en todellakaan tulisi toimeen, on Jane. Here she is! Mites teillä, ootteks te suhteissa? Mulla on poikaistoa ottamassa Suomessa. Hyi. Ai että. Mites teillä? Ei ketään. Jos mä olisin jotenkin niinku suhteissa tai jossain, niin mä välttämättä kyllä lähtenyt tänne uudestaan. Mutta nyt kun on vapaa menemään, niin miksei? Kyllä mä luulen, että tapahtuu naisten välisiä konflikteja tässä tulevaisuudessa. No jos mua ei oteta ryhmään mukaan, niin sehän on sitten ihan heidän oma menetyksessä. No siellä nyt ei alussa ollut mikään hirveä iloinen vastaanotto. Oli just näitä ennakkoluuloja ilmassa. Tuolla kans jotain parempaakin YouTube-videon pätkää, missä nämä aupaarit sit selitti ja avasi vähän enemmän näitä tilanteita. Mut kuulemma toi Janne esittäytyminen nyt sitten muille aupaareillekin on kestänyt joku pari tuntia. Ja siitä ollaan nyt sitten otettu joku 30 sekkaa. Ja siinäkin ollaan väännelty ja käännelty kuulemma vielä näitä kaikkia sanomisia tai leikattu näitä. Meidän ensimmäinen yhteinen tapaaminen, sehän on jäätetty niinku tosi pieneksi ja pelkistetyksi. Mehän oltiin siinä kuitenkin niinku melkein pari tuntia ja juteltiin niinku vaikka ja mistä. Ja sit siihen kuitenkin vaan tuotiin niinku tämmöiset niinku mun mielestä epäolennaiset asiat esille. Ja sit se oli mun mielestä myös vähän ehkä outoa, kun siinä näytetään tosiaan, kun mä sanon, että en mä tulisi tänne, jos mä olisin parisuhteessa. Mites teillä, ootteks te suhteissa? Mulla on poikaistoa ottamassa Suomessa. Mites teillä? Ei ketään.
jos mä olisin jotenkin niin kuin suhteissa tai jossa, niin mä välttämättä kyllä lähtenyt tänne uudestaan. Ja Sini oli multa just sitä ennen kysynyt, että Jane, et sulla on sormus sormessa, että ootko sä kihloissa? Niin sit mä vastasin siihen, että ei, että en mä tänne olisi tullut, jos mä olisin niin kuin parisuhteessa. Mutta se saadaan näyttää siltä, että mä jotenkin niin kuin tuomitsen näiden muiden niin kuin valintaa tulla ohjelmaan. Okei, tää nyt selittää sen asian, että oltiin Sinille vastattu, että okei, jos on kihlois, niin ei tuu tänne. Mut mistä ihmeestä tää hyyyyyy-kohta oltiin sit saatu leikattua? Mihinkä siinä sit oltiin vastattu? Oliko ruoka niin paha? Vai oliko viinoissa valittamista? Noi lähtee baariin ja heti oli mullekin silleen, että tule. Tähän lupaili katsoilla oikein kunnon draamaa. Yllätys, kun Jane oli sitten saapunut tonne, niin lähdettiin porukalla baariin. Annettiin vähän nyt katsojallekin semmoista pientä nautintoa, että hei, alkaaks tää Uus-Seelanti vähän toistamaan nyt sitä Miamia? Niin, ei kukaan pakottamassa sua tietenkään juomaan, mutta sillä uusia kokemuksia just, että sä lähet, jos et sä käy ikin baaris, niin käy tsekkaan millaista se on. Sini on valintansa tehnyt ja Sini on mikä on. Mä en oo absoluutisti ja mäkin oon mikä mä oon. Antakaa mun olla ja mennään Sinin olla. Se on niinku just tätä, että vähän kisutellaan katsojaa, että joo, nyt tää lähtee tästä kohta rullaan ja ai että kohta saadaan taas kattella kunnon draamaa, niin ei. Loppu olikin sit ihan ei yhtään mitään. Mä huomasin jo heti siinä tapaamisessa, että me ei tullut toimeen. Ja sit se oli varmaan se, että sä näytät ihan sellaiset ihmiset, että mä vihaan. Miks nyt noin? Kuka sanoo alkukättelys toiselle tolleen? Että pitääkö kaikki sitten oksentaa aina ulos? Niin sit se yhtäkkiä vaan sanoi, että se pitää lähteä. Silleen, okei, moikka. Mielipide, kun Jane lähti. Ja siellä sitten juhlittiin sitäkin, kun Jane lähti siitä illanvietosta ja muita vähän aikaisemmin. Taisko ihan siellä juhlan kunniaksi jo Siniltäkin korkki aueta. Mistä kaikista asioista sä oot niinku kiinnostunut? Mitä sä haluat kokea täällä? Joo, siis mä oon tosi easy going. Niinku, pyydätte mut mihin vaan, niin mä oon aina mukana. Okay. Toi tilanne kun tuli, että Sini ja Jane yhdessä jossain ihme missä joulumarkkinoilla. Mä ajattelin, että nyt varmasti tulee ihan törkeen kiusallinen tilanne. Muutkin varmaan mietti, että miten nyt Jane sitten suhtautuu Siniin ja miten Sini suhtautuu Janeen. Joo, näin ymmärrän kyllä. Mietin, miten spesiaalia se sitten on. Kun taas niin kuin jollain meikäläisellä jossain kaverin kotipileissä ja no pussasin nyt jotain randomia. Jos mä olisin sä, niin mä kääntäisin sen just niin kuin positiivisemmaksi, että sä olet tavallaan niin kuin säästellyt sitä, niin kuin sitä oikeaa varten. Wow, onpa näytöisesti sanottu. Mut ei, tämähän oli niin hempeä touhua. Toi kyllä vähän outoa just tässä opareissa, kun tota ihmeen Sinin treffailua tai treffailemattomuutta. Ylipäätään tota ihmeen keissiä tuputettiin ja se oli tämän koko jutun tämmönen pääaihe kans tuolla opareissa. Mutta otetaan tosta asiasta vähän myöhemmin lisää. Tää tässä vähän niinku naurattaa nyt, kun Janesta on tehty tällä kaudella yhtäkkiä tämmönen hirveen empaattinen ja lempeä ja ottaa muita huomioon. Ja sitten koittikin jo tää hieno viinien maistelutilaisuus. Apua. Tää on paha. Anteeksi, mutta tää on kissan kusta. Kelpi. Ja tässäkin nyt ollaan vaan nähty näitä kaikkia tämmösiä muita oheistapahtumia. Milloin me nähdään nyt sitä Janen perhearkea siellä? Miksei tuotanto halua meille sitä näyttää? No ei oo aikaa näyttää. No vai niin? Sinihan kanssa yhdessä vaiheessa tehotti, että hei, mitä jos tehtäis tämmönen kuin lasten leikkihetki? Ottais lapset mukaan, mentäis Janen host-perheen luo. Ei, tää ei käynyt heille. Päädyttiin siihen sitten, että Jane tulee poikien kanssa meille. I had a really, maybe a little bit bad feeling about I was like, don't you trust me or isn't something like... It's not that we don't trust you, it's that we're very protective of our family unit. Well, we watched the Miami season. We just got the idea that she was known as the bitchy person and that she was going to cause a lot of upheaval and we don't want any situation to be unnecessarily uncomfortable for our children. Mut tää ei käynyt, koska Janen maine oli sitten kiirinyt Miami-kaudelta jostain ihmeen kummasta. Ja Miami-kauden tapahtumista tiedetään muuallakin kuin Suomessa. Ovi auki, tää tapahtuu hirveitä! Yeah, I was a little bit cautious when she told us that Jane was going to meet up. Moi! Moi! Hi Jane. Hi. Pisa, hi. Nice to meet you. Hi. We bake your muffins. Oh, thank you very much. Lopulta Sini ja Jane sitten vietti yllättävänkin paljon aikaa keskenään. Ja sit mä olin vaan silleen, Sit se kysyi multa niinkö, että can I kiss you? Ja sit mä olin vaan silleen, mä olin koko ajan silleen, sekoamassa, kun se omassa elämässä ei tapahdu tällä hetkellä yhtään mitään, niin sit mä elän tavallaan tota Sinin kaikkea uutta ja kivaa.
tosi kiva niin ensimmäinen tämmöinen deittikokemus. Olen kyllä tosi onnellinen sen puolesta. Aivan ihmeellisiä sanoja Janen suusta. Mut nyt saatiin sit vihdoin nähdä vähän pitempää pätkää sieltä Janen perheestä. Meillä on tänään nyt ensimmäinen kunnon draama täällä perheessä. Tuolla toisella pojalla on siis ahdistuneisuushäiriö. Ja mulle on sanottu, että se ei niinku vaikuta sen normaalielämään juurikaan. Soitettiin vähän sinne vanhemmille, että hei, mitä mä teen. Ja totta kai tässä täytyy nyt muistaa sekin, että näitä taupaareita on yhteensä 5. Aika paljon siihen nähden, mitä tästä itse ohjelmasta otetaan näitä minuutteja irti. Jos mä saisin päättää, niin ihan maksimissaan 4 aupaaria on sopiva yhdelle kaudelle. Emel oli laittanut Sinille viestin, että hän ei halua olla Sininkaan yhtään tekemisissä. Mä järkkäsin tämän meidän tapaamisen, että tultaisiin nyt tänne vähän puimaan tätä asiaa ja sopimaan tää. Mut siis mistä syystä sä nyt oot Sinille vihanen? Tai mikä se on nyt se pääpointti? En mä tiedä, siis mulla vaan tuli sellainen, että silmin näkemätön raivo tai silleen nousi vaan päähän silleen. Niin savu nousi vittu korvittamaan niin. Miksi sä voi keskittyä omaan elämään? Soitin Emelille ja soitin Sinille, että hei, nähtäisikö kaupungilla? Ja kumpikaan niistä ei tiennyt, että he tulevat myös tapaamaan toisensa. Ei vittu. Taas uutta klippiä, kun Jane on sitten tekemässä hyvää ja selvittelemässä vähän kahden muun tyypin välejä. Ja veikkaan, että jollekin tuli ehkä semmonenkin olo, että Jane otti nyt tällä kertaa vähän tämmösen äitihahmon rooli. Täytyy sanoa, että silloin kun nämä jaksot tuli ulos itselleen, nyt oikein tällä kertaa tullut juurikaan Jodelista luettua sitten Aupairit kanavalla yhtään mitään kommenttia, että mitä jengi sitten oli tästä mieltä. Ketä te olette äänestänyt tai mitä puoluetta? Mistähän tää puheenaihe tuli? Tuskin oli ihan mikään spontaani keissi. Perut voittaa! Oi! No äänestin Jussi Hallaa. Ehkä. Äänestin, koska Iska sanoi, että äänestä sitä. Mun mielestä pitäis eka laittaa Suomessa kaikki asiat kuntoon. Ja sen jälkeen, jos meillä riittää buffeen, niin tuodaan niitä ihmisiä. Esim. Mun isä on maahanmuuttaja. En ole... kanssa sinä maa mieltä, enkä sinun kanssa. No se keskustelu jotenkin vähän riistäytyi käsistä ja mulla oli koko ajan vähän sellainen fiilis, että ollaanko me nyt ihan niin kuin päteviä puhumaan näistä aiheista. Ja meininkin, ja sitten oli totta kai sitä luokkaa, että nuoret puhumassa politiikasta vailla minkäännäköistä perehtymistä tai tietämystä sen enempää asioista. Oletteko te lukenut sen Halla-ohon twiittejä? Mä en tiedä yhtään. Jostain raiskauksista. Sä äänestät perussuomalaisia, sä et tiedä kuka on Jussi Halla-ohon. Jussi näin. En mä tiedä, onko me persu vai mikä. Mä vaan teen sen vaalikoneen. Mä oon koko vitun elämäni kestänyt sitä vitun rasismia. Niin kuin lapsesta asti. Kelotkaa vittu lapsesta asti. Tämä on taas sama asia, koska esimerkiksi jos menet vaikka Sokoshotelliin ja siellä oli vedenkeet, joka ei toiminut, niin sun mielestä koko Sokoshotelli on sen jälkeen paska. En mä yleistä, mutta suomalaiset. Sitä mä tässä haen, että sen takia rasismi on, koska jengi yleistää. Se on nyt se mun pointti tässä. Et mut ymmärretään aina väärin. Se, että mä sanon ääneen sen, mitä Suomi ajattelee. Niin hän vetää Emel siitä niinku raivarit ja silleen niinku, ja kohdistaa sen muhun. Tosi sitten jälkeenpäin saatiin Yle YouTube-videolta kuulla Janen tarkempaa kommentointia tähän asiaan. Kommenttini ohjelmassa oli sopimaton sekä asiaan perehtymätön. Olen tietoinen näiden poliittisten kannanottojen provokatiivisesta vastaanotosta ja näin ollen haluan pahoitella kannanottoni asian ilman selkeää tietämystä aiheesta. En jaa samoja arvoja kuin ohjelmassa mainitsemani henkilö ja en hyväksy minkäänlaista rasismia. Kaikki saa olla semmosia kuin on ja se on tässä maailmassa rikkaus. Oliko toi nyt sit semmoista jälkeenpäin selittelyä? Mut nyt onkin koittanut Janen aika lähteä kotisuomeen tuolta. Minä lähden tänään kotiin. Mä en koe mitenkään, että mä olisin niinku eri ihminen kuin Miamissa. Mä olen vaan kasvanut, mä olen aikuinen. Haluuks Janen omia lapsia? Omia lapsia? No thank you. Pitäis olla ensin se mies. Ei oo näkynyt. Mistähän me Janelle mies löydettäis? Date. Maybe. Jengi viime aikoina kirjoitellut ihan törkeen pitkiä kommentteja tonne. Kiitos siitä. Kiitos teidän ajasta, mitä käytätte kommentointiin. Hienoa, että jaatte rohkeasti myös omiakin ajatuksia tuolla. Mutta tää nyt oli vähän tämmönen ensisteppi tähän uuteen Seelantiin. Sä pistit IG-storyin video, missä sanoit, että kaikki aupairit ootte yhdessä tummin päättänyt, että Demagus on paska. Niin mikä Demaguksesta teki paska? Jotenkin oli vähän semmonen niinku, että... Et vaikutit ehkä vähän semmoiselta, että sä et ole itse päässyt tähän ohjelmaan, niin sä haluut niinku sit puhua pahaa niistä, jotka sinne on päässyt. Kumma viba! Rock and roll!